Punkistahan sitten lähti niinkö kaikenlaista eppunormaaleja tämmöstä nappulaa nää Elvistä, mut sitten kun tajus, että Elvis on paska tai silleen niinku ettei se olekaan niinku se oikea juttu, niin sit se niinku laittoi tuohon rockin piiriin ikään kuin niin hyvin pystyi soittaa kun pystyi soittaa, eli aika päin helvettiin niinku, mut lähti siltä asenteelta. Sit mitähän mä olin 11, niin mä menin sitten, äiti ilmoitti meikäläisen semmoiseen kuin Espoon musiikkiopistoon. Aloin soittaa klassista kitaraa. Olin siellä joku 5 vuotta ja Kari Äikkäksen opetuksessa. Nyt mä oon sitten jatkanut klassisen kitaran niin kuin silloin tällöin ja fiilispohjaista harjoitusta silloin tällöin, kun kerkeää. No mistä jatsista mä nyt en ole hirveästi niin kuin perustanut ikinä. Etupäässä on kyllä mennyt aika hieman piirissä. Ja sit tommosesta niinku viulustailisesta, josta mitä sit nää nyt olis, etydeitä. Niitä sit joka soolista yrittää aina keksiä jotain. Muutenkin soittaminen on niinku, että yrittää keksiä jotain uutta. No klassisesti yleensä ammentaa aika paljon. Niinku, että yrittää keksiä semmosia niinku mielikuvitusriffejä, semmosia ikään kuin seikkailuaiheita viikkoja. Yrittää myös kehittää just uutta, ettei apinoa kavereiden riffejä. Riffi voi sisältää niin paljon enemmän melodiaa koko biisi yhteensä, että niistä kannattaa ammentaa. Ihan pikkupätkistä klassista musaakin löytää paljon juttuja. Ja sit, no sit on noin punkkipläjäkset, että kuuluu siihen asennetta. Asennetta pitää olla aina, kun mitä tekee. Säärö varmaankin. Nyt kun olen soittanut tätä kitaraa, niin tässä on joku viimeiset 14 vuotta varmaan niin kuin joka päivä välillä varmin päällä paskemmin. Mutta olen niin kuin analysoinut niin hiton montaa eri kitaristia ja sitten just matkan varrella aina opetellut levyiltä juttuja. Niin, kuin, että, niin nyt on niin kuin ihan mahdoton enää kuunnella niin kuin musaa muusana. Se on vähän niin kuin paskakin juttu tässä näin. Että on niin kuin niin hirveä suodatin tuossa korvien päässä, että mikä läpäisee. Jos ei susta olisi tullut kitaristia, niin mikä susta olisi tullut? Lentäjä. Ja syy? No, että se on semmoinen pikkupojan unelma, se on vieläkin niin, melkein voisi siihen ryhtyä sitten, kun alkaa, jos nämä jutut alkaa tuntua puulta, ja jos ne alkaa tuntua puulta, niin silloin ei kannata jatkaa, silloin pitää tehdä jotain aivan muuta. Jos päivitytään, niin jolloin kannattaa vaihtaa alaa. Kohta tulee jo 2 kertaa se 7 vuotta, kun olisi pitänyt vaihtaa. Ja ei malta, kun hommat aina niin hyvässä vedossa.
en mä tiedä, yleensä mulla tapahtuu noin semmosissa niinku aikataulurikkomisissa, niinku et paljon mä kerkeen niinku ponnahtaa jossain 3 kuukaudessa, niinku nyt mulla on ollut tossa noin, no tässä, tänä vuonna mä saan joku varmaan 5 levyä pihalla, ja sitten mä oon käynyt Japaniskin aikalla, Euroopankin aikalla, tehnyt tossa sit nää läätyt ja toiset on tekeillä, niinku et mulla on aina semmonen aikaraja, että jos mä kerkeen tohon mennessä, niin sitten mä voin sanoa, että onpas kova jätkä, niin että huhuh. No yksi oli paras, että mitä mä valtariin menin, niin jätkät soitti mulle edellisenä iltana, että no, Sami oli tippunut pyrtässä, että teillä on päänsä, niin että se on nyt sairaalassa, että voit sä tulla jeesaa huomenna, vai minne, no Kööpenhaminaan, että sitten en mä osaa yhtään tehdä biisiä, niin mä oon ollut kavereet lähteä lainaan, että voin mä yrittää, niin otin semmosen niin riskin siinä. Niin, opettelin sitten 14 biisiä jotenkin karskisti koneessa vielä kuuntelin. Että mun kesti Töölöstä niin Kööpenhaminaan ja sieltä Christianian Loppen klubille niin joku 4 tuntia. Näkisitkö sä itse enemmän semmosena niin kuin projektimiehenä vai semmosena miehenä, joka voidaan kiskasta niin kuin ihan mihinkä juttuun tahansa, ilman että sun tarvii omistautua mitkään asioille enemmän? Ei mä nyt halus mikään joka paikan heillä todellakaan olla. En dikkaa oikein sellaisesta, että tempasta ajamme tahansa. Mä teen vaan semmosia, mitkä mua kiinnostaa. Ja silkasta vielä kiinnostaa. Ei tää nyt niin kuin mikään hirveä rahasampoa todellakaan. Kyllä sit joskus joutuu tekemään jotain palkkia. Mutta että kyllä sitä tehdään ihan huvin vuoksi. Mikä on semmoinen unelma, mitä sä et ole vielä saanut aikaiseksi musiikin puolella? No, voi hitto, koko ajan tulee semmoisia uusia juttuja, niin kuin, mitkä tulee sitten toteutettua. Tämäkin on ihan uskomaton tämä opera-hässä. No ei mä tiedä. Olisi kiva nähdä niin kuin joku Valtari breikkaa vähän isommalle, että pääsee kehittämään niin kuin vielä rähemmät lavarekviemit ja suinnot kehiä. Siinä on potentiaalia, mitä pystyy kehittämään siitä. Treenaa, jos tekee jotain muuta, unohtaa kitaran soita, sitten yhtäkkiä sun pitää niin kuin hyppää kehiin. Mulle tulee ainakin hirveät morkkikset, jos mulla on niin kuin joku viikon breikki ja sitten niin kuin ei oikein lähde rullaamaan. Niin mä aloitan, että silloin menee mies maihin, vaikka se niin kuin pitää vaan niin kuin kondis päällä. Kyllä niin kuin välillä todellakin saattaa kypsähtää. Kuka sitten jaksaa samaa puuta niin kuin työstää. Niin vuostolkulla, että se nyt riippuu. Jos sä oot kuppiistaa joku juttu junnaa paikallaan, eikä oikein keksi mitään uutta jännää tekemistä, niin silloin saattaa olla sitten, että vittu, jotain muuta. Se on ihan tervettä pitää pieni breikki. Joskus jää jumittaa jutut niin paljon niin kuin päähän, että pidät breikin jopa pari viikon viiva kuukauden, sitten olet tuudestaan kepikäteen, niin sulla on ihan uusi juttu taas mielessä. Niin. Mikä on sulle se tärkein juttu, mitä sä tällä hetkellä musiikista ja soittamisesta saat irti? No, keikkatilanteet tuo semmoista naudintoa, että siinä pääsee niinku välillä lähtee soitto niin hyvää niinku lentoa, että jotenkin tuntuu, että semmoinen sähkövirta käy niinku näppiä lapsille. Kyllä se on aina semmoinen hyvä keikka, sen arvoinen. Ja sitten jos studio tuoksinnassa kanssa, aina kun saa hyvää jälkeä, niin kyllä se palkitsee niin henkisesti kuin ei fyysisesti kuitenkaan. Jos sä vertaisit tota samaa nautintoa, mitä sä kitarasta saat, niin johonkin muuhun, niin mikä se olisi? Ankara tennaritila. Ei no.
No en mä nyt sano. Ehkä jonkin asteinen seksikokemus ikään kuin. Okei.